No niin, tervetuloa laseroinnin mukavaan maailmaan ja lähdetäänpäs tänne meidän verstaalle kurkkaamaan, mitä siellä tänään tehdään. Eli täällä meidän ulkoverstassa nyt tehdään nimikylttejä. Nimittäin Kokkolan kaupungin teatterilta tarvittiin nimikylttejä ja täälläpä niille tehdään juurikin testivetoja. Alun perin tässä ajoin tämmösen testigridin, missä voidaan 2 millin vanerille katsoa, että tulee optimaalinen kaiverrysjälki. Täällä on sitten viimeiset testivedokset menossa. Laseroinnit parhaimmillaan ja tää designihan on sellainen, että siihen kaiverretaan nimi, logo ja sitten tuosta logosta nuo pilarit leikataan irti. Lähdetäänpä kattoo minkälainen siitä tulee. No niin, ja tässä nähdään näitä testikappaleita. Tässä näette paremmin tuon, että siellä on tosiaan nuo pilarit leikattu irti. Siinä on logo ja sitten tähän tulee henkilön nimi. Mutta siinä on vielä vähän tuossa pikkulogossa. Ei kaikki näy ihan kaikissa niin hyvin. Täällä ei kauhean hyvä. Tuo aika jees. Tää on aika jees. Näistäpä nyt vähän katsomaan säädöt kohille ja ruvetaan paineleen ehkä uutta testiä. No niin, ja nyt on testipalat ajettu. Näistä nyt näkee tuon designin, eli tuo pylväät on leikattu läpi. Sitten tuohon tulee tekstiosa. Siinä nyt lukee mun testiasetuksista vähän jotain. Ja olemme tulleet tulokseen, että paras tekstiosa on tässä 25/50 asetuksella. Ja sitten tää logo, se ei ollutkaan ihan niin näppärä kaikissa, niin tulemme tulokseen, että 28/50. Näin, sitten vaan sarjatuotantoa päälle ja katsotaan minkälaisia tulee. Toivottavasti hyvän näköistä. Ja sielläpä lopulliset tulossa. No niin, valmiita nimikylttejä olemme saaneet aikaan ja olemmekin täällä teatterin puvustamossa. Mutta miltä nämä sitten todellisuudessa näyttää, niin saatte tulla selvittämään itse. Eli tulkaapas teatterille ja asioimaan, nauttimaan esityksistä ja katsomaan minkälainen nimi tuohon on ilmestynyt. Over and out.